On jälleen uuden Hurrikaani TV-jakson aika. Koska jääkiekko on Suomessa pyhä asia, tultiin tällä kertaa julistamaan tätä kauden kolmatta Hurrikaani-saarnaa Kirkkopuistoon Jyväskylän keskustassa. Tänään piipahdetaan tonne Jypin treenikulisseihin ja tutustutaan aiheeseen, mikä välttämättä ei suurelle yleisölle ole niin jokapäiväinen ja tuttu. Jypin fysiikkavalmentaja Jarkko Hyytiä kertoo meille, että miten nykypäivänä loukkaantumisia pyritään ennaltaehkäisemään. Ja toisaalta myöskin, että miten fysiikkavalmennus on kehittynyt tässä viime vuosien aikana. Viime kaudellahan Jypissä toki huomattiin, että vaikka organisaatio minkälaisia shamaaneja täynnä onkin, niin aina niitä loukkaantumisia ei pystytä ennaltaehkäisemään. Mutta juuri siitä syystä se on ihan äärimmäisen tärkeää, että tehdään kaikki sen eteen, että ainakin ne turhat loukit pystyttäisiin eliminoimaan. Hurrikaani TV:ssä alkaa tänään myöskin ihan uusi ohjelmasisältö nimeltään Mun Jypinkylä, ja siinä Jypin omat kasvatit tutustuttaa meidät eri kaupungin osiin ja omiin kotikulmiinsa. Tänään me ollaan tuolla Halssilassa. Mikko Salmio vie meitä siellä omalle koululle ja muille lapsuusajan rakkaille nurkille. Totta kai myöskin tuonne Yliksen kentälle, josta on muitakin kovia pelimiehiä tässä vuosikymmenten aikana tullut. Muun muassa Samit, Vatanen ja Niku. Yliksen kenttähän tunnetaan Halssilassa myöskin Mikon kenttänä. Ei oteta Salmiolta mitään pois, mutta hänen mukaansa kenttää ei ole nimetty, vaan vielä kovemmankin jyväskyläisen kiekkoihmisen mukaan, joka on tuttu myöskin Hallilta, Mikko Mäkelä. Jypissä on tällä hetkellä kolme eri kansallisuutta, Suomi luonnollisesti, Kanada ja kolmantena Viro. Eestin maajoukkueen mies Robert Rooba teki aika vahvan sisääntulon Jyppiä alkukaudesta ja kantoi noissa ensimmäisissä CHL-peleissä myöskin tuolta top scorer-paitaa. No sitten kun liigapörssi alkoi ja itse otin liigapörssin joukkueeseen Rooban, niin pikkusen tahti on hiljentynyt. Mutta miten Eestin mies aikanaan valitsi lajikseen jääkiekon? Tämä on ihan mielenkiintoinen kysymys, koska ei tuolla Itämeren toisella puolella ole mikään kaikista tyypillisin lajivalinta. Ja Roopahan 14-vuotiaana jo itse asiassa debytoi niin Viron liigassa kuin myöskin Viron alle 20 maajoukkuessa. Jos tänään tuo Mun Jypinkylä ohjelmasarja laitetaan käyntiin, niin saadaan myöskin vähän toisenlaista näkökulmaa Jyväskylään versus se, että oman kaupungin kasvatit kertoilee kotikulmistaan, niin Rooba puolestaan saa antaa näkemyksen tuoreena Jyväskylään muuttaneena miehenä, että mitkä on tämän kaupungin hyviä ja ehkä ei niin hyviä puolia. Ikinä ei pystytä kaikkia niin kuin loukkaantumisia poistamaan, mutta totta kai me ollaan haluttu toiminnassa suunnata enemmän siihen, että se minimoi myös pelaajan loukkaantumisriskiä. Olen itse pelannut aikanaan aajunnuihin asti ja maalivahtina en menestyksekkäästi, mutta ehkä sieltä on kuitenkin tärkeä ollut se, että se kipinä on jäänyt ja se kipinä on syttynyt ennen kaikkea tähän hommaan. Virtasen Markon kauttahan mä oon päävalmentajan kautta alun perin päätynyt. Eli se on ollut varmaan 2010, taisi olla silloin vuosi, kun oon tähän organisaation rinkiin päässyt mukaan. Ja silloin oli toimenkuva A-junnuissa ja silloinkin vastasin kyllä fysiikkaharjoittelusta heti alusta lähtien, mutta mukana oli myös silloin maalivahtien harjoittelu ja heidän seuraaminen vähän enemmän, koska se tuli sieltä omasta taustasta sitten, niin se oli kanssa siinä mukana. Normiviikkohan on kiireinen, alkuviikko on varmaan enemmän työtäyteisempi, että seurataan pelit, mitä viikonloppuna on tapahtunut. Loppuviikosta kuitenkin pelataan aina enemmän. Tarkistetaan loukkaantuneet ja kuunnellaan vähän tilanteita, mitkä maanantai-aamuna kullakin kropassa on. Eli vähän katsastetaan tilanteita ja kuitenkin mun näkökulmasta se viikko on just sieltä alkupäästä työn täyteisin, koska silloin on minun ohjaamia harjoituksia enemmän ja se työllistää. Plus sitten totta kai tämä viikonlopun jälkeinen analysointi, niin siinä menee kanssa niin kuin enemmän aikaa. Että loppuviikkoa kohti enemmän mä siirryn taustalle ja sitten pomppaan taas maanantaina esille, että semmonen se mun viikko pähkinänkuoressa.
kyllä se yksilölähtöisyys on tärkeä asia siinä, että jos puhutaan loukkaantuneista pelaajista, niin meidän pitää tietää ja tiedetäänkin tarkalleen ne vammat, mitä siellä taustalla on, mitä meidän pitää lähteä kuntouttaa, millä tavalla, mikä on se aikaraami, missä on se päivämäärä, ensimmäinen peli, mihin me tähdätään loukkaantumisen jälkeen. Eli kuinka kauan me pystytään työskentelemään miehen kanssa niin kuin lähemmin, että hän ei ole joukkueen harjoittelussa mukana. Ja sitten myös totta kai se vaikuttaa, että missä kohdin se pelaajasta omaa uraansa menee. Onko kyseessä nuori pelaaja, että jos on vaikka olkapäävammaa, niin me pystytään jalkojen voima harjoitteluun panostamaan paljon. Sitten jos on kyseessä vähän vanhempi pelaaja, niin kyllähän meidän sitten pitää huomioida sitä, että pystytäänkö me johonkin tukilihaksistoon keskittymään enemmän. Vai onko sitten, että keskitytään kestävyyskuntoon, että kaikki lähtee sieltä yksilön omista tarpeista, että missä hän on uraansa, missä kohti menossa ja minkälainen vamma nyt on kyseessä, jos tosi kantumisista puhutaan. Ja ihan samalla tavallahan me sitten yksilölähtöisesti liikutaan ja suunnitellaan harjoitusohjelmia muutenkin, että nuoremman pelaajan kohdalla jumpataan enemmän yhdessä ja sitten meillä on äärettömän hyvä kulttuuri siinä, että minkälaisia ja kuinka taitavia vanhoja kokeneita pelaajia meillä on harjoituksellisesti, että miten hyvin he tietää sen, että miten heidän pitää tehdä. Että lähinnä tullaan niinku semmoiseen asiaan sitten, että mun pitää kuunnella niinku aika paljon heitä, että me löydetään se yhteinen polku. Että mikä häntä vanhaa pelaajaa palvelee kaikkein parhaiten. Kyllähän organisaatio on halunnut panostaa näihin tukitoimintoihin, mitä pelaajilla on mahdollisuus käyttää. Eli puhutaan, että miten paljon minä pystyn olemaan pelaajan kanssa. Puhutaan hierojan toiminnasta, puhutaan fysioterapeutin toiminnoista. Niin kaikissa näissä ollaan haluttu seuran puolelta jo ihan käyttää enemmän resursseja ja sitä kautta vaikuttaa siihen, että pelaajalla on koko ajan apu käytettävissä. Enemmän just fysioterapia hierontapalvelujen kautta ja sitten totta kai, että mun tietotaito olisi mahdollisimman lähellä pelaajaa koko ajan. Ja ne on niin kuin ne isommat jutut, mitä siellä taustalla pystytään tekemään. Tää lajihan on semmoinen, että se sisältää äärettömän paljon sattumia ja siihen meidän pitää valmistaa pelaajaa, että se pystyy ne sattumat, kontaktit, tämmöiset asiat kestämään. Mutta ikinä ei pystytä kaikkia niin kuin loukkaantumisia poistamaan, mutta totta kai me ollaan haluttu toiminnassa suunnata enemmän siihen, että se minimoi myös pelaajan loukkaantumisriskiä. Ja esimerkiksi fysioterapeutin tekemät lihastasapainokartoitukset on nyt semmoinen pieni asia, mikä on pystytty toteuttaa yli tai niin kuin isolle osalle pelaajista, minkä kautta me halutaan löytää sitten tämmöisiä rakenteellisia riskitekijöitä, mitä siellä mahdollisesti pelaajan kropassa on, ja sitä kautta puuttua sitten siihen harjoitteluun ja muokata sitä harjoittelua taas yksilölähtöisemmäksi. Sanotaanko, että kyllähän se tehoharjoittelu on siellä ollut koko ajan ja pitää olla juoksut ja pyörät ja luistelut ja puntit. Mutta ehkä me on enemmän keskitytty siihen, tai mikä on tullut just uutena, niin on sitten sitä, että tämmöinen matalan tehon harjoittelun opettelu ja tuominen siihen viikkorytmiin, niin siinä on tapahtunut iso muutos. Ja totta kai tämmöinen voimaharjoittelu on lyhyellä aikavälillä muuttunut tosi paljon toiminnallisemmaksi. Tarkoittaa yhdellä jalalla, yhdellä kädellä tapahtuvia juttuja, niin ne on paljon isommassa osassa kuin vaikka 5, 6, 7 vuotta sitten. Teknologian käyttö on paljon kyllä niin kuin jo minun aikana mennyt eteenpäin, että täällähän on ollut tämmöisten sykevöitten käyttöä aikaisemminkin edellisten valmentajien, ketkä täällä on ollut töistä, niin heidänkin puolesta. Mutta ehkä se on tehostunut nyt tässä mun aikana vielä vähän enemmän ja paljon liittyy tietenkin siihen, että se
tiedon kerääminen on helpottunut, laitteet on tullut monipuolisemmiksi, paremmiksi. Sitten tilanteet, mistä sitä tietoa voidaan kerätä niiden laitteiden avulla, niin se on myös monipuolistunut. Eli kesällähän me mitataan sykkeet kaikista harjoituksista kaikilta pelaajilta. Et se on ollut arkea jo useamman vuoden ajan. Nyt akatemiassa mä tein sitä pari vuotta, että mitattiin sykkeet myös luistimet jalassa tapahtuvasta toiminnassa ja reenit, pelit. Sieltä tuli hyvää tietopankkia ja pystyttiin saamaan kyllä lisää informaatiota siitä tosi paljon Jusun kanssa niiden kahden vuoden aikana. Ja nyt on tuotu sitä samaa käytäntöä tähän liigaharjoitteluun ja arkeen enemmän mukaan. Eli sykevyöt on peleissä pelaajilla päällä ja myös jääharjoittelussa. Ja sanotaanko, että asenteetkin niitä kohtaa on pelaajien kannalta tosi paljon muuttunut. Että nykyään ja ainahan me on käytetty niitä siihen, että me nähdään, missä pelaaja menee ja me pystytään reagoimaan niihin asioihin, jos joku on pielessä. Jollain mittari hakkaa punaista, käy liian kovilla kierroksilla, pystytään reagoimaan siihen. Tai jos jollakin on puuttuu vaihdelaatikosta kuutosvaihe kokonaan, niin sitten me pystytään reagoimaan siihenkin. Eli se on niin lyhykäisyydessään, mihin me niitä käytetään. Muuten se teknologia on ollut sitä, että palautumista, ihan päivän aikana tapahtumista palautumista, silmät auki plus sitten tietenkin silmät kiinni, uni, minkälaista, minkä tasoista ne on, niin niitä sykevälivaihteluja me pystytään seuraamaan ja niiden kautta mä ainakin itse koen, että pelaajaan on myös päässyt paljon kiinni ja pelaajat on itse tarttunut siihen, että minkälaista informaatiota sieltä saa ja mihinkä asioihin pitäisi kiinnittää huomiota, että olisi mahdollisimman hyvässä kunnossa ja olisi se pieni etu, mitä me noilla pystytään saamaan, että se olisi sieltä käytössä. No itse olen sitä funtsinut, että se on ollut kyllä ihan niin kuin hauska matka, että tuossa on kourallinen jätkiä, ketkä on ollut silloin A-junnuissa 2010-2011, silloin kun mä itsekin itse organisaation puolelle tullut ja samoissa joukkueissa tahkottu A:ssa, akatemiassa ja nyt liigassa, niin totta kai se on ollut äärettömän mukava matka kulkea yhdessä ja mulla on hyvä mieli siitä, että mä oon itse saanut vaikuttaa pelaajien kehitykseen toivottavasti positiivisesti ja toivon, että heillekin on jäänyt totta kai niin taskuun sitä, että on ollut hyvää harjoittelua, semmoista harjoittelua, mikä heitä on vienyt eteenpäin ja sitä kautta auttanut heitä eteenpäin siinä, missä heidän pitääkin olla hyviä. Organisaatio on reagoinut kaikilla tavoin siihen, että mitä halutaan saavuttaa liigassa ja mitä halutaan saavuttaa akatemiassa ja A:ssa. Että kaikkiahan näitä kolmea joukkuetta on niin kuin puffattu vähän ylöspäin, että kaikissa se materiaali on nyt vähän sillä tavalla erilainen kuin viime vuonna. Mutta joka tapauksessa, niin kuin jos kentällisittäin miettii, niin meillä on hyvä kärki. Sinne on uusia ukkoja, vanhemmat, ketkä siellä on ollut aikaisemminkin, niin on pystynyt nostamaan tasoa. Sitten meillä on vahva se keskiosa, kakkos-kolmoskenttä ja sitten on tosi kova leveys sinne neloskenttään myös. Eli jos sillä tavalla haluaa miettiä, niin jokaista osa-aluetta on pystytty parantamaan, että meillä on hyvät mahdollisuudet mennä ihan kuinka pitkälle tahansa. Seuraavaksi vuoro on Hurrikaani TV:n uusi ohjelmasisältö, joka on siis nimeltään Mun Jypin kylä. Mikko Salmio vie meidät Halssilaan ja siellä liikutaan muun muassa Halssilan koululla ja muilla Salmion lapsuusajan rakkailla kotikulmilla. Yksi niistä on tietenkin legendaarinen Halssilan Ylis. Tämä on Mun Jypin kylä. Tänään ollaan meikäläisen kotikulmilla Halssilassa. Tällä hetkellä itse asiassa Halssilan alakoulun pihalla. Tultiin vähän verestelemään vanhoja ja katsomaan, että miltä näyttää meikäläisen kotikulmat tälleen vuonna 2016. Tässä ollaan koulun pihalla ja
Tässä on oikeastaan kaksi erilaista kenttää. On tää ja sitten on tuossa keskellä, missä on nykyään maalit. Niin tässä oli niinku välitunneilla aina semmonen tuhansien taalojen vääntö menossa, missä pelattiin niinku kouluherruksista ja paljon oli eri luokalta pelaajia ja tyttöjä ja poikia, paljon liikunnallisia tyyppejä oli silloin meidän ikäluokassa ja koulussa muutenkin. Silloin ei ollut niinku maaleja eikä ollut hirveästi mitään niinku tommosia paikkoja, mihin pelata, niin me jouduttiin vähän rakentelemaan itse aina ja miettimään, että missä on omat maalit ja missä menee tolpat ja mikä on pelikenttä. Tässäkin esimerkiksi keskellä kenttää on tommonen seinä, mutta ei se meitä haitannut. Tuolla päässä oli toinen puu on nyt sahattu pois, mutta esimerkiksi siinä oli yksi maali, päätymaali, ja sitten tossa, jos nyt ihan väärin muista, niin noissa oli joku puoli tossa, missä oli toinen maali, ja siinä sitten väännettiin aina välitunti siihen asti, kun kello pirahti, että se on semmoista ehkä parasta antia, mitä koulun välitunnit meille antoi aina jalkapallon merkeissä, niin niitä on kiva aina muistella. Mä tosiaan tulin tähän kouluun 98 vuonna ja ykkösluokasta vitosluokkaan, niin oltiin tässä Halssilan koulussa ja sitten se kuudes vuosi, niin oltiin evakossa. Olikohan tässä joku vesivahinko vai minkä takia, että oli vuoden verran remontissa, mutta kutosluokka tosiaan oltiin evakossa Rajakadulla siinä nykyisen ammattikorkeakoulun tiloissa ja siellä päättyi meikäläisen alakoulu sitten. Musiikkihan on niinku ollut mulle elämässä aina semmoinen tosi tärkeä henkireikä, että kitaraa soittanut 2002 vuodesta lähtien. Isä ja äiti osti joululahjaksi mulle silloin. Tai joulupukki toi joululahjaksi mulle kitara ja siitä se lähti sitten se harrastus. Ja sitten oikeastaan täällä Halssilla alakoulussa, niin se kipinä vaan sitten syttyi enemmän. Ja meillä oli tosi innokas musiikinopettaja Ari Saksa silloin. Ja siitä se innostus lähti. Ja sitten toinen Halssilla alakoulun opettaja Arto Helin niin opetti mua sitten vähän syvällisemmin kitarasaloja. Meillä oli kolme hyvää ystäväni kanssa legendaarinen bändi. The Referee. Ja bändin nimihän jopa sai alkunsa Jypin liigapelistä. Oltiin näiden kyseisten herrojen kanssa katsomassa Jypin peliä. Ja siellä kulmaseisomakatsomossa sitten niin joku keski-ikäinen mies rupesi englanniksi huutaa tuomarille, että hei Mr. Referee! Referee. Ja siitä sitten meidän bändiin tuli nimi Referee. Ja sillä tavalla Jyppi on myös liittynyt meidän bändin historiaan jollain tasolla. En tiedä, jos joskus päästä tuonne musiikkiluokkaan vielä vähän soittelemaan yhdessä ja pitää hauskaa. Se oli semmoinen kiva harrastus, että solistia vielä etsitään, että semmoista meillä ei koskaan ollut. Että meillä oli yksi oma biisi, missä ei ollut sanoja ollenkaan, mutta jos on hyvä solisti etitään, niin sen hakemuksia voi laittaa tulemaan. Nyt ollaan meikäläisen kotikadulla. Tästä se kaikki silloin joskus lähti liikkeelle. Saukonkuja. Ei ole paljon paikat muuttunut siitä, kun täällä tuli pyöritty. Tuossa päässä oli meidän talo. Tai joo. Tuossa tien päässä meillä oli aina maali ja siihen lämitti tuntikausia. Tuosta aina vaan teräsuojat laitettiin jalkaan ja lähdettiin käppäileen tästä varmaan semmonen sanotaanko 250-300 metriä tonne yläkentälle ja teräsuojat jalkaan ja
Iskä sanoo aina, että oikeita tietä pitää mennä, oikeita puolta pitää mennä ylös ja vasenta puolta pitää tulla alas. Ettei sanonut ylittää tietä. Se oli tärkeä neuvo pienelle pojalle. Välillä oli varpaat vähän jäässä, kun käveltiin kotiin. Nyt ollaan täällä Halssilan kaikkein pyhimmässä paikassa, eli Halssilan yläkentällä. Täältä on oikeastaan kaikki lähtenyt, mitä meikäläisen kiekkouralla on tapahtunut. Tää on oikeastaan ollut semmonen henkireikä paikka mulle monta vuotta. Ja nuorempana täällä tuli vietettyä tuhansia, satoja, tuhansia tunteja melkein. Ja ihan ikuisia muistoja ja hyviä kavereita ja hienoja hetkiä. Ja sitten yksi ammattikin on lähtenyt tästä kentältä. Aika paljon on ollut vaikutusta meikäläisen elämään tällä paikalla. Silloin oli paljon semmosia kaveripiirissä samanhenkisiä ihmisiä, ketä täällä pelattiin ja vietettiin yhdessä aikaa. Ja toinen tuli tuolta mäestä ja toinen tuli tuolta kulmasta Mesikämmenestä. Ja pari jätkää tuli alalta ja muutama aittorinteeltä. Ja sit kaikki aina kasaantui tähän kentälle ja tässä vietettiin yhdessä aikaa. Ja hyvässä kunnossa tää on edelleen. Niin hiekkakenttä tosi, mutta kovat jätkät hän pelaa Halssilassa hiekalla. Ja kaukalo on jää edelleen aika hyvässä kunnossa talvisin, niin edelleen aika priima. Legendaarinen Ylis Mikko hoitaa kenttää kuntoon edelleen. On tää nyt ihan klassikko mestä. Ei siitä pääse mihinkään. Kaikenlaisia kisoja sitä on tässäkin pidetty, että kuka veti joskus tuota päätyvivalta, se piti vetää tuon verkon yli tonne, niin se oli kova jätkä. Ja aika monta kiekkoa on tuohon metsäänkin hukkunut. Maali on vähän heikossa kunnossa, mutta kyllä siihenkin nyt aina muutaman vedon saa aikaiseksi. Paljon täällä edelleen lapsia käy. Viime talvenakin oli melkein muutaman kerran tuossa kävin pyörimässä ja vähän lämmimässä, niin ihan täynnä jengiä. Ja yhden kaverin isä oli aina tuli autolla tohon ja silloin oli vähän laiskemmat noi kentähoitajat, niin se kävi aina herättämässä ne päiväunilta, koputti tohon ikkunaan ja pyyti auraamaan kenttää. Se oli vähän semmonen tiukempi kaveri. Aina kävi repimässä vaksi ylös tuolta ja pojille lumet pois. Sitten olikohan 10 aikaa niin, vai 9:30, niin valot sammui ja lähdettiin kotiin. Että aika pitkään aina tuli oltua tässä. Tietysti kavereita, kenen kanssa tässä on tullut touhuttua, niin Vatasen Sami ja Hakosen Petri pelaa salibändiä. Ja Nikun Sami ja hänen veljensä. Ja tietysti ne on vähän nuorempia kuin minun. Ylis Mikko oli aina meidän kanssa peleissä mukana. Aina se oli kyllä pisimpään täällä ihan joka kerta. Se oli aina huutti tossa. Oli peleissä mukana. Sitä ei kyllä koskaan otettu pois peleistä. Aina otettiin Mikko mukaan. Se oli maalilla ja lapa jäässä. Viron maajoukkuehyökkääjä Robert Rooba oli yksi tämän kauden uusista kiinnityksistä Jyppiin. Miltä on meno maistunut Viron miehellä Jyväskylässä ensimmäisten kuukausien aikana? Koko tämä systeemi, että on liiga ja on akatemia ja kaikki nämä hommat, niin tämä palvelee mua hienosti. No varmaan pitäisi lähteä siitä, että isä oli mun kiekkoilija. Sillä tuli jossain vaiheessa semmoinen hetki, kun joutuu menemään Venäjän armeijaan, niin tavallaan omat pelit jäi siihen, tai ainakin unelmat jostakin urasta jäi siihen. Ja sitten myöhemmin armeijan jälkeen niin muutettua Tallinnaan, niin rupesi uudestaan pelaamaan ja silloin mä synnyin. Ja siinä sitten 3-vuotiaana, niin ekoja kertaa, kun tuli käyty sitten katsomassa isän pelejä, niin kyllä sen saman tien niin
tavallaan rakastuin siihen jääkiekkoon ja siitä se niinku lähti, että 3-vuotiaana silloin eka kerran myös menin reeneihin ja, tai jäälle ja siitä se lähti homma käyntiin ja kyllä se sen jälkeen oli se elämä niinku pyörii jääkiekko ympärillä koko perheellä, että mulla ei ole niinku veliä eikä siskoja, että tota, se oli niinku minä ja äiti ja isä ja jääkiekko sitten sen jälkeen, että tota, ja siitä niin uskomatonta kuin sekä on, niin tota, Virosta se niinku lähti ja 15-vuotiaaksi pelasin siellä, tai oikeastaan 14-vuotiaaksi sitten tota, sen jälkeen tuli muutto Espooseen ja nyt 8 vuotta meni Espoossa sitten ja nyt ollaan täällä, että tota, sieltä se on niinku niin, se ei ole helppo paikka tavallaan tulla, että ei meillä ole siellä hirveätä kiekko perinteitä eikä hirveän hyviä valmentajia eikä niinku sille tavalla miettii, niin ei ole mikään paras paikka tavalla kiekkoilijana. Ei ole ennen ollut. Varmasti nyt on muuttunut, mutta tota, kyllä meillä oli hyvä porukkaa jätkiä sieltä. Aika moni myöhemmin on käynyt ainakin ulkomailla pelaamassa ja tota, käytiin myös junnuissa pelaamassa Suomessa aika paljon ja kyllä se niinku kosketuspinta oli koko ajan siihen niinku oma-ikäisiä hyviä pelaajia, että näki sen, että ei olla missään nimessä jäljessä ja on niin kuin mahdollisuus mennä vielä pitkälle. Että tota, en mä niin kuin ikinä tavallaan miettinyt sitä silloin, mutta kyllä sitten vähän vanhempana alkoi tajua, että oikeasti ollaan niin kuin ihan junassa mukana. Ja tota, niin, sieltä sitten lähti. Että se on vähän erilaista, että ei ole mitään isoja esikuvia, virolaisia jääkiekkoilijoita ollut eikä mitään sellaista. Että tota, se on vaan ihan vaan rakkaudesta lajiin vedetty. Niin, ei ole silloin junnuna niin kuin ei ole tavallaan ollut. Et totta kai tuli seurattua muista myös Hockey Nightia, kun oli näin kuin suomalaiset kanavat Virossa, niin tuli seurattua. Mun mielestä oli, olisiko Neloset tai Maikkarit, jommalle kummalle se tuli, niin tuli seurattua sitä ja näkyi niin kuin SM-liiga-pelejä, mutta sille tavalla ei sitä niin kuin, sille yksittäisiä pelaajia niin kuin tullut seurattua. Jonkun verran sitten, kun sai ekat NR-pelit niin tietokoneelle, niin siitä tuli jotain yksittäisiä pelaajia, mutta ei mulla ollut ikinä semmoista, että niinku olisi joku yksi ollut. Että sitten myöhemmässä iässä totta kai on tullut jotain pelaajia, ketä on enemmän seurattu ja mulle aina ollut venäläiset pelaajat, Ovechkini, Malkkini, Tatsukki, semmoiset, niinku, mutta ei ole semmoista yhtään selvää ollut. Mutta niin, se on vähän erilaista, kun ei ole sitä, että näkyy joka päivä uutisissa ja jossain sanomalehdissä niin kun ne jutut ja niistä pelaajista, että sitten ei ole sitä, että se on vähän erilainen tilanne, että tota, sen takia niin varmaan ei ole niin kuin semmoista selvää ollut, että tota, semmoinen pelaaja niin kuin Toivo Suursoo, joskus pelannut SM-liigassa TPS:ssä parikin kautta, niin hän oli tavallaan jonkun verran, kuitenkin sitten kun jossain vaiheessa niin kuin alkoi tajumaan asioista, niin isä oli sitten niin kuin kertonut ja joskus näin sitä pelaamassa Tallinnassa jossain maajoukkueturnauksessa, niin siitä vähän niin kuin tuli. Ja oli hieno hetki sitten myöhemmin, kun oli itse maajoukkueessa nuorena poikana, miesten maajoukkueessa, niin pääsin pelaamaan sen kanssa. Niin oli tavallaan semmoinen hieno hetki, mutta siitäkään, en mä niin kuin sano, että se olisi ollut niin paljon mun esikuvaa. Että tota. Mut nyt myöhemmin niin kuin, silleen niin kuin tällä hetkellä, jos miettii, kuka on niin kuin eniten niin kuin antanut inspiraatio mulle tai jotenkin urheilijana, tai muutenkin elämässä, niin on Zlatan Ibrahimovic, se on semmoinen ihminen, kuka niin oikeasti... Mä oon aika erilainen ihminen ja erilaiset, totta kai erilaiset lähtökohdat, mistä hän on lähtenyt ja kaikki semmoinen, mutta jotenkin vaan kaikki jutut, mitä se tekee ja miten intohimoinen se on sitä elämää jalkapallokohteen ja koko se homma, niin kyllä se mua niin kuin tavallaan sytyttää ja mun mielestä on hieno seurata hänen tekemistä. Häntä voi pitää tavallaan esikuvan. 8 on ollut mun niinku tavallaan mun onnen numero ja ollut ennen aina numero 8 ja nyt kun ei ollut mahdollista ottaa 8, niin se 8 tuntui niinku, että se voisi olla se oikea juttu. Myös kun ennenkin miettinyt, että voisi olla mieluummin 8-8 kuin 8, mutta silloin nuorempana ei oikein uskaltanut ehkä ottaa sitä numeroa. Mutta ei missään nimessä Patrick Kane eikä Erik Lindros tai joku vastaava. Tää on ihan mun oma tarina ja tää on ihan trova. Ja tällaisena sivujuttuna vielä, niin tota, mun tota, todella hyvän kaverin ja NS-isoveljen Siim Liivikin syntymävuosien 88, niin nyt kun ei olla enää samassa joukkueessa, niin
pidän sitten Siimin vähän läheisenä sillä tavalla, että on se syntymävuosi selässä. Olen vastannut odotuksia kaikin puolin, että ollut niinku, siis ihan eri niinku homma, mitä ollut ennen kaikin puolin. Niinku, ihan, siis organisaatio on ihan huikealla tasolla kaiken tekemisen suhteen ja niinku kaikki nämä mahdollisuudet, mitkä täällä on kehittyä pelaajana, niin on ihan huikeet. Et sen mä huomasin saman tien kesällä, kun mä tulin tähän. Ja tavoitteet on kovat ja halu on kehittyä myös organisaation kova, niin se on sitten pelaajana niin kuin helppo olla mukana siinä kelkassa. Ja koko tämä systeemi, että on liiga ja on akatemia ja kaikki nämä hommat, niin tämä palvelee mua hienosti. No, näitähän juttuja voi katsoa niin kuin monelta kulmalta ja voi niin kuin miettiä, että fakta on se, että se ei ole helppoa. Se ei ole helppoa missään nimessä, kun se on ihan eri peliä. Ihan eri peliä näissä peleissä ja erilaiset eri tason pelaajat vastassa ja joutuu eri tavalla. Myöskin mun rooli on erilainen niissä peleissä ja kaikkea semmoista, niin siinä joutuu vähän tekemään päänkopan kanssa duunia, että pääsee siihen oikeaan niinku flow ja moodiin ennen sitä peliä, että minkälaista peliä on tulossa ja minkälaista peliä pitää sitten pelata. Mutta tämä kehittää ja se on hieno juttu. Sen mä huomasin Espoossa, että mä en voi kehittyä pelaajana, jos mä en pelaa. Ja se on nyt se iso ero tähän hommaan, että jos mä en liigapuolella, mulle ei riitä ja mä en pääse kokoonpanoon, niin silloin mä oon Mestiksakatiemen mukana ja mä oon kentällä, mä sen pelaamaan, mä pääsen olla jäällä. Ja se on se millä mä voin niinku kehittyä pelaajana, mennään eteenpäin. Että kyllä mä näin sen niinku Espoon vuosilta, miten mun kehitys niinku jäi steppaamaan aika pahasti ja joudun niinku kaiken puolen aika huonoon tilanteeseen. Niin kuin siinä pelaajana, kun mä en vaan yksinkertaisesti päässyt pelaamaan ja olin niin kuin katsomossa sitten myöskin reeneissä ylimääräisenä, niin ei siinä voi niin kuin kehittyä. Että se on hieno homma, pääsee reenaan liigan mukana ja pelaa liigan mukana, pääsee reenaan akatemian mukana, pääsee pelaa akatemian mukana, että nämä on kaikki hienoja hommia. Pääsee olemaan paljon jäällä niin peleissä kuin reeneissä ja se on se juttu, että niin kuin mä oon ennenkin sanonut jossain haastatteluissa ja vieläkin sanomaan, että fakta on se, että on todella kova niin kuin runko tuossa liigassa YPillä, että kovia pelaajia, kenen kanssa joutuu päivästä päivään niin kuin kilpailemaan pelipaikasta ja ei ole missään niin itsestäselvyys, että pääsee pelaamaan. Ja sen mä oon ymmärtänyt ja tavallaan jos miettii sitä, että Espoossa jopa oli se tavallaan se haaste paljon pienempi niin kuin päästää pelaamaan, jos miettii minkälaisia pelaajia siellä oli ja minkälaisia pelaajia täällä on. Ja kuinka paljon pelaajia täällä on. Että niinku, kun tavallaan otin vielä isomman haasteen itselle kuin mulla oli ennen, niin jos sitä niinku näin miettii. Mutta sitten taas, niin kuin mä sanoin, niin se akatemian kuvio oli se, mikä mun mielestä on todella hieno, mikä täällä on ja minkä takia mä halusin tänne tulla. Että se on tärkeä se peliajan määrä ja se on niinku se, mikä ratkaisee näissä hommissa. Parasta Jyväskylässä on kyllä, sanoisin, että ihmiset. Täällä on niinku todella, ollut todella lämmin vastaanotto mulle. Ihmiset on tullut ihan jossain, siis ihan YPin tapahtumissa sanomaan, että hei, tervetuloa Jyväskylään ja tosi hieno saada sut tänne. Ja muutenkin on ollut niinku todella ystävällistä porukkaa ja lämpimiä ihmisiä. Että se on huikea. Mä tykkään tällaisesta, että mä oon itsekin aika sosiaalinen ihminen, niin se on niin hienoa, kun ihmiset tulee puhumaan ja toivottaa tervetulleeksi ja on niinku kohteleiden sua kohteen, että tästä mä oon tykännyt niin kuin todella paljon. Jaha, no, Tallinnan poikana, niin mulle ainakin tää Jyväskylän niin kuin liikenne, niin siihen mä en hirveästi niin kuin syty, että autolla, kun tuossa välillä liikkuu, suurimman osan liikun pyörällä, mutta autolla, niin kyllä on pakko myöntää, että jos 40 alueelle ajetaan 20, niin siinä vähän Viron puolella rupeaa vähän tulee savu korvista siinä vaiheessa. Ja siinä on kyllä aika usein niin kuin täytyy myöntää, että ihmiset aika unessa. Niin kuin, että tulee sellaisia vaarallisia tilanteita, kun kaikki on unessa. Tuohon jos saisi pieni skarppaus, niin olisi hyvä. Semmoinen huomio, mutta ei ole muuta huonoa huomannut. Että se on varmaan ainut juttu. No, mä oon semmoinen päivä kerrallaan elän hetkessä tyyppi, niin
niin aina kun mut tätä kysymystä kysytään, niin mä joudun niinku sanoa, että lähinnä mä oon miettinyt niinku tätä kautta ja nyt tätä tavalla sopimusta, mitä mulla on täällä Jyväskylässä ja tätä aikaa, niin kyllä mä haluaisin niinku päästä mahdollisimman paljon pelaamaan liigassa ja tavallaan lyömään läpi niinku sillä tasolla. Et mä oon kuitenkin pelannut jo yli 120 liigapeliä, että nyt voisi olla se aika, kun mä alan niinku pärjäämään myös täällä tasolla ja oikeasti tekemään jotain sellaista, mikä näkyy myös tilastoissa. Että se olisi se tavoite niinku tälle ajalle. Ja myöskin totta kai se, että mä oon aina tykkänyt voittamisesta hemmetisti. Ja mun mielestä nyt mä oon sellaisessa mestassa, missä mä oikeasti voin voittaa jotain isoa ja mä haluan olla mukana siinä voittamassa sitä, että se on varmaan se toinen juttu, että sitten sen pidemmälle niin en ole tavallaan, totta kai unelmia mulla on isojakin, mutta ne on sitten unelmia ja niihin sitten ei keskitytä tällä hetkellä sen enempää, että nyt eletään hetkessä ja tehdään tätä hommaa täällä. Tässä oli Hurrikaani TV:n lokakuun jakso. Marraskuussa palataan jälleen asiaan. Siihen asti kuulemisiin.